Alo? Kyllä se on hoidossa. Onnistuu. Se on jo valmis melkein. Älä huoli. Kyllä se menee läpi. Luota muhun. Joo. Jep. No niin. Joo. Moi. Mikä se tämä sitten on? No niin, morjesta vaan kaikille, se olisi Tetevä täällä taas jälleen kerran uuden videon parissa ja tällä kertaa viimeisen Kärpät kausijakson parissa. Viime jaksossa me pudottiin semifinaalivaiheessa Saipalle ja toisella puolella semifinaaleissa Ässät voitti Kalpan ja eteni finaaleihin. Tässä jaksossa pelataan pronssipeli Kalpaa vastaan ja katsotaan kumpi Ässät vai Saipa voittaa SM-liigan mestaruuden. Eli me pelataan nopeasti tämän meidän pronssipeli tähän alkuun. Varmaan näytän aika paljon tästä pelistä teille, mutta sitten sen jälkeen vielä katsotaan, kuka voittaa SM-liigan. Katsotaan vähän meidän pelaajatilastoja, liigan tilastoja ja niin edelleen kauden aikana, playoffien aikana ja niin edelleen. Ja jossakin vaiheessa tälle kanavalle tämän videon jälkeen pitäisi tulla äänestysvideo uudesta sarjasta. Mutta sen äänestyksessä on myös vaihtoehto, missä ei tulisi uutta sarjaa, eli Bia Prota, maalivahti Bia Prota tulisi enemmän. Muistakaa myös katsoa video ihan loppuun, koska siellä on pieni teaseri yhdestä jutusta, mikä tulee tälle kanavalle pian, jotenka sekin voi vaikuttaa teidän äänestykseen, miten te tulette äänestämään siinä uudessa äänestysvideossa, kun se tulee, se äänestys tulee olemaan sitten sen videon kautta. Ja jos se video on jo ulkona, missä on se äänestys, niin mä laitan sinne linkit oikean yläkulmaan, kuvaukseen ja vielä kommentteihin. Kiinnitän sinne kommentteihin äänestykseen linkin, tai siihen videon linkin. Jomminkummin, mä en ole ihan varma, miten mä teen vielä sen kanssa. Mutta käykää sitten äänestämässä, jos se äänestys on jo kanavalla. Varmaan tulee joko seuraavana päivänä sitten, kun tämä video tulee, tai suht lähellä. Mutta meitä odottaa nytten Kalpa-peli. Tosiaan meillä on täällä meidän oikeat kentät. Ja me pelataan kotijoukkueella, koska me voitettiin runkosarja. Ja Kalpa ei voi pelata kotipaidalla, koska niillä on musta kotipaita. Kuten sanottu, kentällisesti pitäisi olla just jotenkin oikein. Eli mä vaan nakkasin kaikki oikeat pelät, mitä meillä on meidän kausitilassa ollut, niin nakkasin ne tänne. Jotkut reitingit voi olla vähän oudot ja erilaiset, mitä ne pitäisi olla, koska tää on vaan random kenttä päivityksen aikana tehty tämä. Tähtipelaajalla mennään jälleen kerran tosiaan, en muuta sitä tähän peliin. Ja yhdestä pelistä kiinni, kumpi ottaa pronssia, Kalpa vai Kärpät? Ja tästä lähtee. Hi everybody, welcome back to EA Sports. He's Ray Ferraro, I'm James Cebulski. Two teams pretty evenly matched here. Ray, any final thoughts? Well, I kind of laughed as I heard both benches here talk about, oh, we gotta get the first goal. Pelinumerot on mitä on. En alkanut niitäkään säätelemään, että siellä joillakin on väärät numerot. Ja Dostalla esimerkiksi on tuo Ilveksen maaliottikypärä vielä päässä. Maski päässä. Pitkästä aikaa taas NR-videota. Seuraava NR-videon pitäisi olla sitten maalivahti Bia Pro. Ja siitä, oi, Cody Kynkilä heti hyvä paikka, mutta maalivahtia päin tuo veto. Kilpeläinen torjuu. Tosiaan tiukasti, hyvin tiukasti Seiska-pelissä hävittiin Saipalle. Samoin kävi myös Kalpalle, joka hävisi Seiska-pelissä Ässille. Vähän säätymistä siellä meidän maali edessä, mutta saadaan kiekko poisa. Bertrand tulee jäälle siellä nyt vihdoin ja viime vaihdetaan kakkosketjua. Kakkoshyökkäystä jäälle samalla sitten Kalva tekee 1-0. Vähän on ruostissa, ei tullut pelattua pitkään aikaan. Tällä vaikeustasolla tai sitten tälle joukkueen, että viime video mitä on kuvannut NRistä, niin oli Bia Prota ja siitäkin vähän aikaa. En ottanut mitään lämmittelypeliä tai lämmittelyerää tähän alle, että sinänsä tällä nyt ei ole mitään väliä, vaikka olisi ihan kiva tämä
kuvitteellinen pronssiottelu voittaa tässä. Oli siinä välillä enemmän ongelmia. Nyt on taas kiekko rädyillä ja ihan ei saa Aalto-rätyvetoa lähteä. Oli vähän huonossa asennossa tuossa. Oi, meidän särtyy riistää siitä ja olisi ollut ihan hyvässä vetopaikassakin. Nyt Korhonen haastaa ja Dostal torjuu. Keskellä on Koblicek. Koblicek, ei, vedot on hyvin heikkoja. Helppo torjuta kilpeläiselle siihen. No niin, Koblicek taas, siellä olisi Mustonen mukana, Mustonen vetää, mutta täällä jälleen kerran maalivahtia päin. Meidän vedot on ollut vähän heikkoja, mutta siinä oli vähän yritystä. Kakkoshyökkäys jäällä, Kuokkanen, Suomi, Bertrand. Nämä sai hyvin aikaan, paljon hienoja asioita aikaan playoffeissa, vaikka nyt ei ihan saanut kannateltua joukkuetta tuonne finaaleihin, mutta siihen tulee erä summeri. Kalpa johtaa 1-0, laukaisu on niille 6-3. Hyökkäisellä aikaa on meillä hieman enemmän, puoli minuuttia enemmän. Syöttöprosentti on niille, aloitusvoitot on meille yhdellä enemmän, eli tuolla tiukkaa peliä, niin sai vähän enemmän laukauksia ja meillä oli vähän enemmän hyökkäisellä aikaa, että meidänkin pitää saada mitä laukauksia lähtemään, vaikka ne laukaukset, mitä ollaan saatu, niin kaikki maalivahtia päin, että enemmän vaan laukauksia, niin kyllä ne menee sitten jossakin vaiheessa se kiekko sinne maaliin. Puljärvi laidalta sinne maali eteen Jokiselle. Ja sitten meitä rikotaan, se tulee koukkaamisjäähy ja 2-minuuttinen. Päästään vähän ylivoimaa pelaamaan, numero 20 rikkoo Kalpalta. Häneltä ristettiin kiekko Pullerin toimesta ja kävi sitten heti kostumassa koukkaamisella. No niin, hyökkäyspää aloitus ja ylivoima lähtee käyntiin. Byström Sulak pakkiparina. Oi, ja Byström upottaa. Enää tuota tuosta enää menis tuo, kun ei lähtenyt välittömästi Vantainille. Otti vähän haltuja ja lähti vetää sitten, mutta Ludwig Byström upottaa pallon. Se on kyllä kiekko. Liikaa pelannut kaataa sitä. Pystyis tota älyämään, mitä pelivälineitä käytetään. Kiekko uppaa maaliin. Tosiaan, se oli vähän tuo puolustaja tuossa välissä. Räty teki hyvää maskia siinä. Vähän pelkästään blokkaa, kun se on meidän oma tiukkakaverin vedo siinä, mutta joo, tuo, niiden pelaaja tuossa ei onneksi päässyt siihen väliin. Vähän näytin, että se on hyvin estämässä sen syötön, mutta se ei sitten ihan ollut hereillä kuitenkaan. Peli on tasoissa 1-1. Sulak räty syöttäjinä Byströmin maaliin. Heska, Sulak viivassa. Suomi ei ihan saa käännettyä Suomella. Ja siitä tulee sitten meille jäähy vuorostaan 2 minuuttia. Laita taklaus. Ei oikein Sulakella nyt saanut sitä taklausta lähtemään, että se lähti sen selän puolelle väkisellä tuossa. Kunnon niittaus. Vaihtopenki edessä. Tuomarikin oli ihan siinä vieressä, että ei sitä oikein mitenkään päässyt tuota eroon tuosta jäähystä. Että ei voi mitään, mutta hei. Alivoima alkaa purulla, se on hyvä aina. No, puolet pelattu jo ylivoimasta, mä en muuten tiedä minkälaiset aika-asetukset meillä on, että kauanko erät kestää, kauan ylivoimat kestää ja niin edelleen, koska tää on tässä peruspelaan nyt pelimuodossa, jota mä hyvin harvoin käytän mihinkään, koska yleensä pelaa vaan jotakin kausitilaa ja franchise mode. Mä en tiedä mikä se on suomenkielinen versio, se seuratila, kun se on, en ole ihan varma. Jokinen! Ja veto päätyyn. Bertrand melkein riistää, mutta Kantola saa se heti takaisin. Ja nyt Sebok on hyvin läpi. Siellä on muutama muukin kalpapelaaja mukana. Kantola pääsee vetämään. Nyt on vähän harrasyöttö ja Clementinikin taisi olla siellä. Ja siitä helppo torjuta Dostalille. Vartiainen menettää. Nyt Räty saa hyvän riiston ja pyörällä hyökkäysalueella veto ohi. Kaikki meidän vedot oikeastaan menee ohi. Meidän hyökkäillä jostain sitä pääsee tuohon niinku ihan ok vetopaikalle ja sitten vaan menee ohi maalista. Tietenkään niitä sitten laukaksiksi lasketa tässä pelissä. No niin, pyörällä hyvä veto, mutta saa torjuttua tuon. Ja siihen päättyy toinen erä. Hyvä veto tuohon loppuun vielä, mutta enemmänkin se reboundi siinä on ollut se vaarallisi, jos siihen olisi joku päässyt. Me saatiin taas vaan 3 vetoa. Laukaistu siis edelleen niille 11-6. Ja saatiin enemmän hyökkäysillä aikaa, tuossa vähän saatiin sitä eroa
isommaksi. Ja mentiin syttöprosentissa ohi, eli meillä on parempi syttöprosentti. Ja aloitusvoitot on meille 10-3, eli ne voitti vain yhden aloituksen tuohon erään. Ja oli yhdeltään paljon aloituksia, 7 aloitusta, ei kun ne sai yhden, eli 8 aloitusta ilmeisesti koko erässä. Eli paljon nämä katkoja kuin mitä ekassa erässä oli, niin tuossa toisessa. Cody Kynyk, kova veto heti alusta ja päästään hyökkäysalueelle aloittamaan. Ei pääse Sebok siitä. Ja Jokinen, kova taklaus. Kiekko menee vastustajan päähän asti. Jokinen, oi rystyllä ei. Ja tuolta kulmasta nyt ei tee hirveän helposti, mutta piti se yrittää vielä, jos olisi vaikka maalivahdin patjan kautta mennyt maali. Hyvä yritystä Jokiselta siinä. Ja viivasta lähti niille vetoihin, oliko torjunta. Vai menikö vaan laitaan tai päätyyn. Nyt siihen Bertrand, hyvä taklaus, vielä kun saisi sen kiekon joku. Bertrand tekee yksin kaiken työn siellä lailla. Kukaan ei tullut auttamaan. Nyt Bertrand sai jopa kiekon, mutta pitää heti syyttää ränniin, koska voi herra jumala Suomi, mene kiekkoon! Koska nyt joku ottaa sen kiekon ja vie sen pois sieltä alueelta, niin Suomi tarvitsi syöttökaverin. Siellä on Bertrand paikassa, Bertrand, hyvä veto. Hyvin yllättävä veto, mä ajattelin, että se ei olisi tuosta enää rystylle kääntänyt, mutta käänsi jollakin ihmeelle rystylle tuon. Oi, vähän on pahanikosta, mutta Dostal hoitaa tuon. Pulju, pyörälä, Suomi, siellä on monta, eikö se ollut, ei se olisi pulju. Mä sanon puljuksi Bertrandia, kun siellä on ysi selässä. Lyström viivasta ohjaus, mutta ei ole paras ohjaus. Vähäksi käy aika. Kova taklaus laidalla, ei rikettä. Dostal hoitaa tuon. Ja pyörällä nappaa kiekon. Räty. Veli on mukana osittain. Räty. Akurädylle. Ja sinne se uppoaa 2-1. Me johdetaan tätä peliä. Akuräty iskee. Akuräty syöttää. Pyörällä uhrautui tuossa tilanteessa ja syötti rädyn, Aaturädyn nimenomaan läpi. Ja Akurädyllä todella hyvä veto. Ja kiekko kilpeläisen taakse toista kertaa tänään. Me johdetaan, kun vähän alle 5 minuuttia peliä jäljellä. Nyt pitää pystyä pitämään johto. Eli varmaan paras asia olisi vaan pitää painetta niiden päässä. Miten saa nopeaa vetoa siinä niiden alueelle, mutta ei onnistu. Heska, vaikka teoriassa on pidempi aika sitten, kun mä kuvasin maalivahti Biaprota, mutta mä nyt haluaisin kuvata tämän sarjan purkkiin. Vihdoin ja viimein, ja Dostal ei saa tuota 2-2. Minuutti 11, 1-1-1 jäljellä peliä, ja Korhonen tasoittaa. Tosiaan yksi puolustaja siellä oli vain yritin mennä taklaan tuota pelaajaa. Se jätti sitten reboundin mahdollisuuden sinne todella hyväksi, ja koko ajan se katsoi sitä syöttöä, ja se pistää vähän niinku pattia syöttöä, eli se syöttää maailman pattian kautta sen. En tiedä, oliko se sitten veto ja siitä oli vaan reboundi, vai oliko se enemmän just sellainen, että se haki sitä syöttöä tolleen, koska jossakin oli aika ovela temppu. Tosiaan, peli on tasoissa, eli nyt seuraava maalintekijä voisi ratkaista koko pelin, koska hyvin vähän aikaa enää. Akuräty, keskellä olisi pyörällä, mutta syöttö ei mene sinne. Niemelä, Byström, Byström on tehnyt jo maalin tähän peliin, samoin tuo Akuräty. Niemelä ei saa vetoa lähtemään. No niin, Akuräty taas. Keskellä on pyörällä. Ei saa syöttää pyörällälle, vaan Kalpa katkoo tämän. Mennäänkö jatkoajalle? Vähän näyttää siltä. Mikäli Kalpa ei tee tähän jotakin äyrystävää maalia tähän loppuun vielä. Taistellaan kovasti kiekosta. Pyörällä. Ei vaan pääse sieltä syöttää laista läpi. Vaihdot olisi ollut todella hyvä tehdä tässä vaiheessa, jos joku vaihtaa, joku pelaaja, se olisi ollut vähän tuorempi hyökkäjä, joka olisi voinut yrittää läpi ajoon lähtöä. Mutta nyt vielä aikaa, ei vaan pääse oikein nämä vanhat ja väsyneet hyökkäät tätä mihinkään. Ja siihen päättyy kolmas erä. Tasatilanteeseen 2-2. Siellä vähän törmäillään ja en tiedä, onko vähän suuttumistakin. Edelleenkin Kalpa johtaa laukauksissa 16-11. Syötöiset jätetään takaisin niille, mutta hyökkäisellä aika edelleen meille, aloitukset edelleen meille. Jäyt on tasan, mutta me ollaan tehty ylivoimamaalia, ne ei ole tehnyt ylivoimamaalia. Tämä on ratkaisun paikka. Pelataan jatkoaikaa siis loppuun asti, mutta se, joka tässä näköjään on väärät säännöt. Ainakin mä oletan, että pronssipelissä pelataan jatkoaikaa loppuun asti, mutta meillä on väärät säännöt tässä, eli meitä se mennään myös sankkereille, mikäli ratkaisua ei tule 5 minuutissa, eli hyvin vähän aikaa ratkaista
jatkoajalla. Kokeillaan kuitenkin ratkaisua jatkoajalla tietenkin, mutta jos vähän pystyis vaihtamaan ne tai jatkoaikasäännöt tuolta, mutta mä en hoksanut ajatella, että tää voisi mennä jatkoajalle tämän peliin, niin mennään nyt näille, mitä peli on meille tähän antanut. Joka on se, että Kalpa tekee sitä jatkoaikaa voittomaalia, voittavat pronssia. Ludwig Byström, 1-0 syöttöä. Kalpan Clementini, eli Klemetti, 1 maali. Ratkaisumaali ilmeisesti oli Klemetti. Tuossa näkyy nuo lopputilastot, ja ykköstähtenä A-tyrety 2 syöttöpistettä. Mikä se voi olla? Mä en tiedä, pystynkö mä siihen. Lähdetään katsoa, miten käy finaaleissa. SM Liiga playoffi finaalit siellä siis vastakkain Ässät ja Saipa. Ja tosiaan edetään eteenpäin. Ensimmäisessä pelissä Ässät ottavat johdon. Mä en tiedä, miksi tuo mukaan tulee, että siellä näkyy, että OHL. Mutta kuitenkin. Ja toisessa pelissä Saipa tasoittaa 1-1. Kolmas peli. Ässät menee takaisin johtoon. Neljäs peli. Ja Saipa tasoittaa todella tiukkaa. Viides peli. Saipa ottaa mahdollisuuden ratkaista. Eli Saipa menee 3-2 johtoon. Jos Saipa voittaa, Saipa ratkaisee tämän ja ottaa Suomen mestaruuden. Ässät tasoittaa 3-3. Game number 7. Kumpi on Suomen mestari? Ässät vai Saipa? Se on Lappeenrannan Saipa. Onnittelut kaikille Saipa-faneille, joka katsoo tätä sarjaa, jos siellä sellaisia on. Tosiaan, kuten sanoin, vähän tilastoja voitaisiin katsoa. Meidän joukkueesta playoffeissa Räty Bertrand eniten pisteitä Jokinesti siinä kolmantena. Eli siellä hyvin paljon vähän muut kuin ykkösketjun miehet nappas pisteitä. Maalivahtien suhteen Dostalla oli ainoa maalivahti, joka meillä pelasi. 7 voittoa, 1 häviö, 3 jatkoaikahäviötä. Ja sitten 1-0 pelikin siellä, eli me hävittiin 4 peliä kokonaan meidän playoffien aikana, ja ne oli ne 4 peliä, jotka ratkaisi tuon vikan sarjan. Tosiaan toisella näkyy muut tilastot, torjuntaprosentit, päästöjen maalien keskiarvo ja niin edelleen. 1 syöttöpistekin sieltä nappasi Dostal. Koko liigan pudotuspelitilastoissa eniten pistettä nappasi Haula. Siellä SCM Haula nappasi 2 pistettä. Saipan Nikko 16 ja Merkley, Koskiranta, Zaborski, Krivoskik, Hutton. Paljon Saipan pelaajia siellä on. Mä ajattelin, että me olisi voisi nähdä myös runkosarjan tilastot jostakin, kyllä. Eli runkosarjan tilastot tosiaan vielä muistuksella ollaan katsottu nämä aikaisemminkin, mutta Jokinen siellä ykköspistemienä meillä. Ja koko liigassa Jokinen myös ykköspistemienä. Haula sielläkin kakkosena. Erik Haula tosiaan tullut Ässiin. Nashvillen sijaan tällä meidän kuvitteellisella kaudella, missä ilmeisesti NHL ei ole pelattu, kun sieltä on lähtenyt niin paljon pelaajia poissa. Puljeri kolmantena ja siellä myös lisää SC-pelaajia. SC oli todella hyvä pelaajien suhteen, todella hyvä runkosarja. Maalivahtien suhteen Sportin maalivahti otti eniten voittoja, sitten oli Veini Vehviläinen Jypiltä, Tuohimaa Hifkiltä ja sitten Rybar meiltä. Rybar tosiaan pelaa suurimman osan, mutta me hankittiin sitten Dostal kesken kauden. Runkosarjahan päättyi siis meidän voittoon ja siihen toisena tuli Jyväskylän Jyppi. Kolmantena Helsingin IFK, 4. Vaasa Sport, 5. Porin Ässät ja niin edelleen. Tappara oli viimeinen, joka pääsi playoffeihin ja sitten Lukko jäi pois. Rauman Lukko hyvin odottamattomasti siellä, koska
on pelannut oikeassa elämässä niin hyvän kauden. Mutta mä veikkaan, että siinä oli kaikki tältä osin. Runkosarja on nyt päättynyt. Niin on myös playoffit päättynyt. Ikävä kyllä, ei pronssia edes meille tällä kaudella. Saipa ottaa kultaa, hopeaa ässille ja Kalpa nappaa pronssit tällä kuvitteellisella liigakaudella. Kiitos, että katsoit tätä sarjaa, kiitos, että tämän videon. Jos piditte, jättäkää tykkäystä, pistäkää alas kommenttiseltäkin asiaa ja pistäkää kanavat tilaukseen. Täältä myös mun kakkoskanava, linkit siellä kuvauksessa ja ruudulla. Ruudulla on myös kaksi videota, toinen tältä kanalta ja toisella mun kakkoskanalta. Käykää katsomassa ne, jos te olette näitä nähneet, mutta ei mulla muuta. Muistakaa äänestää äänestysvideossa ja katsokaa videon loppuun. Ei mulla muuta, se on ensi video vaan. Heipää, hei! Mysteerikirje. Mysteerimiehelle. Here goes nothing.